Joo, morjesta vaan kaikille, se on Kamni täällä ja tänään pelataan Tuperania tälle livenä, mikä on erittäin vaikeeta, koska pitää keskittyä samalla, mutta yritetään. Niin, tänne on tullut muuten lisää näitä hahmoja. On tullut Elmer Mikael, sitten on tullut Titsku, sitten on tullut Netteplay, Hurhur ja kaikkien toivomas Wagbaby 123. Pimpidos, mulla ei ollut noit, mulla on nyt 5 elämää, mä ostin ne. Sit mä ostin 4 itemisysteemiä. Olen top 1:nä silloin, joka tulee tähän. Nyt sitten siellä on aika kovia tuloksia. Mennä itse asiassa katsomaan, että onko sinne muuttunut, kun viimeksi kun mä katsoin, niin mä olin top 4. Nelosena mä vieläkin on siellä, että se on Juli. On erittäin lähellä siinä. Ajattelin jo, että onkohan mennyt ohi. Voi mennä ohi tämän videon aikana. Täytyy pistää tuohon loppuun sit vielä kuvaa siitä, että mikä tilanne on. Mut Ovekoni 2027 on toinen pelaaja, joka on ylittänyt nyt ton pelin tekijän, kehittäjän Johannes Linnaman ennätyksen, kun se oli se 1770 suunnilleen. Hän on piilottanut ne, ettei lannista toisia. Vissiin tää Ovekoni on oikeesti toisena. Mä voin laittaa tähän kohtaan se screenshotti. Itse pelin nyt sitten, ettei mene 10 minuuttia tässä pelitellessä. Ai niin, nyt mulla ei näitä apujakaan. Tässä on myös sellainen jos sä pelaat ja haluat tehdä ennätystä, niin mä suosittelen käynnistämään sovelluksen uudestaan, koska sit kaikissa on ohjeet ja mäkin oon aika varma, että mä tuun feilaamaan tässä, nyt kun mulla ei ole niitä ohjeita. Ja en kauheasti tätä sillä pelaile enää, että vähän tuntuu tyhmät, jos mä oon pelannut tätä 2 kuukautta ja toiset vasta aloitti. Tietty koneellakin jotkut pelaa nyt tätä, mikä on paljon helpompaa. Mutta ei siinä oikeastaan järkeä ole, kun peli tehty mobiilipeliksi, niin mitä sitä hiirtä siihen ottamaan. Lannistaa vaan toisia, kun vie ennätykset niin korkealle. Pikakenttähän aukeaa vasta 3000, että on se. Täytyykö olla mahdollista päästä sinne. Mutta aika hyvin on jotkut vetänyt, jos nyt jo noin korkealla. Tää alkoi erittäin helppoa hidasta. Mulla on 10% hidastus tähän yksi itemi on sellainen. Voidaan katsoa nekin tässä vielä. Leikkailen sit pois ne, että tulee lyhyempi video. Nopeasti tää nytten, tossa oli lähellä toi tilanne, että olisin epäonnistunut ja nyt mä menin taas sekaisin ihan. Ei. Mä sammutan sovelluksen. Käynnistän uudestaan. Niin saadaan ne ohjeet sinne näkyviin. Kaikkiin alkuun. Tai ne pitäisi olla nyt siellä. Ellei näitä olla muokattu nytten tunnin sisällä. No niin, siellä on ohjeet. Näitä siis, ettei epäonnistu niitä siinä loppupäässä, kun nehän unohtaa, koska väliin tulee niitä pelejä, kun ei pääse sinne asti. Ja 900 siinä kumminkin tarvii, tai siinä on aika monta tällaista kohtaa edessä. Tai ennen tullut sitä 900, niin sehän unohtaa sitten ne jotkut asiat. Mutta toi on todella hyvä tapa toi, että sammutatte sovelluksen ja laitettakaa päälle, niin saatte noi ohjeet tuohon suoraan. Kaikki uudet, mitä tulee, niin niissä on ohje. Ja hetken aikaa tietty 5-4 kertaa. Nyt näissä ei enää ole, mutta kaikissa uudemmissa on. Voi sanoa, että helpottaa siellä loppupäässä aika paljon. Tietty ne tulee muutenkin, jos tulee uusi. Mä sanon näitä systeemiksi, koska mä en keksi muuta sanaa, niin jos tulee uusi semmonen, niin siinähän on ohje normaalistikin, mutta tällä tavalla saa heti ohjeet pelien välissäkin, jos koittaa saada jotain ennätyspistemäärä, niin näissä on paljon helpompaa. Pitäis nyt tulla yli tonni, kun vedin tosiaan sen nykyisen ennätykseni 3 elämällä ja nyt
kun mulla on 5 elämää, niin mä en oo päässyt sinne asti. Ja nyt tulee kyllä mennä taas niin nopeasti ja mä keskityn puhumiseen, että menee hankalaksi. Ja jos koetatte tehdä jotain pistemäärää, niin jos te heti siinä alussa epäonnistutte, niin kuin vaikka että teillä on 3 elämää ja epäonnistutte 2 kertaa vahingossa, niin suosittelen aloittaa alusta vaan, että koska muuten se menee niin vaikeaksi siinä lopussa, kun se tulee joka tapauksessa, kun aika tulee niin nopeasti, niin tulee virheitä. Taas unohdin irrottaa välissä, toi oli tyhmä epäonnistuminen. Noitte saisi tuhlata tähän alkuun. Vai nyt meni taas väärin? Oi voi. Vaikeutetaanko kuvaa samalla? Tai yllättävän haastavaa. Se meni taas toi. Mun olisin irrottaa välissä. Ei, taas unohdin irrottaa välissä, mutta yli 1000 tuli. Hei, täällä on joku tyyppi noussutkin nyt. Nyt on top 5.